se voltti, jos tuntuu, että ne sen käynnin jälkeen taas on siellä vähän nenä pitkällä. Niin näin valmistelkaa vähän laukkaa, vähän Niina pikkasen lyhyemmäksi tuohon. Ja molempia ohi. Mirja ottaa vähän niitä puolipidäkkeitä, että saa sen sieltä taas niinku edestä sinne pyöreiseen kaulaan. No niin, sit siirtykää vaan työskentelee laukassa. Aloitetaan laukassa kans sellainen, että tehdään ensin vähän isompia ympyröitä tai voltteja, siis miten ne saavat ihan isompia kokoisia. Aloitte vaan, että törmäilette siinä laukassa. Niin, varmaan sitä hipassa. No on johonkunaan matkasta. Nyt on vähän matkasta. Kato kerkesin tätä niin kuin, nostin tästä käden kolmesta katsotaan lähti jalkaan. Kerkesin kato kääntyä tällä kannattaa kunnolla. Tänne ei niin suoraan niin kuin vestivartaloon vai kasteen. Vähän kerkesin mitä sen naputtaa, niin ei siis se on mun tällainen no niin, istu Mirja vähän puolipidäkkeitä. Sivusta oli. Se on villiä se. Lavi on vähän jännittää. Koko Mirja vaan. No niin, sitten taru aloittaa täältä, mennään puolirata leikkaa, suoraan ja vaihdetaan laukka tuolla päässä. Eli puolirata leikkaa. Niin tuohon mennään uralletaan vasta tuon päälle. Se pääty kirjaimista. Eli siinä. Okei, no. Puolirata leikkaa, tää ehkä liian suurta. Täytyy tehdä, no, sit tuli vähän liian aikaisin. Okei, sit siinä, ei siinä vielä sitä vaihtoa. Nyt meni ihan samanlaiset peräkkäin pökkät. Sitten kulmassa oli Mirja kyllä 6. paikka, mutta menkää ensin se puolirata leikkaa, vasta laukkaa, saman matkaa ja nyt Suomi Tiina niin vaihto. Se oli just sen näköinen. Ei Tiina. Toi vaihto. No niin. Me just sanoin, että ne teki molemmat. Otetaan täältä sitten taas niitä voltteja. Me nauroin, että ne teki samanlaiset kuviot kaikki tossa. Niin, no me nyt katsotaan kohta sen kuviot. Se oli vaan niin hauska näköinen, kun Pönä tekee semmosen pömpsyn sineensä ja sitten se tulee ja tekee saman näköisen. Se on mukava, kun tää on aika hiljainen. Joo. No niin, sitten rauhallista laukkaa. Ylävarto on Niina rauhallisemmin vielä. Ja nyt lähdetään täältä, ja kun ei ymmärrä kuvioon, niin katsoo nyt. Eli siis puolirata leikkaa tonne peiliin. Sitten H-hon, ja siellä H-ssa se vaihto. Eli ura pitkin hieman. Noin, ja sitten siellä kulmassa se vaihto. Hyvä taru, oikein hyvä. Noniin, sit vaan taru saa sen oman itsensä vielä istumaan siellä vähän rauhallisemmin, niin sitten. Noniin, varakaa, sitten tuutte vaan. Sitten vaan uraa pitkin siinä, älä aina vaihtaa vielä. Ja sitten vaihto siinä kulmassa, hyvä.
No niin, ja sitten Katja tuli pikkasen liian aikaisin. Eli oikea pohja täytyy pitää vähän vastaan, ja sitten hoota älä siirty Ravimeria. Ja tehdään se vauhdissa. Pidä teitä niin ajat. Pidä teitä oikea pohja kiinni. Ja sitten vaihto peiliin kohti. No niin, hyvä. Näin, sit taas niitä voltteja vähän. Mirja koittaa pitää sen nyt sen vältti vähän niin ravin kautta. Voltteja, nyt pääsette vähän rentoutumaan ja vähän pidätetään näitä hitaampaa, rauhallista laukkaa koko ajan. Ja vähän tarvitset aavistus rennommin, noin. Noin. Sitten tullaan taas sieltä takanurkasta. Mirja aloittaa. Puolirata leikkaa kohti peiliä, siis ässää kohti. Ja Suomi-lipun alla noin se vaihto. Ratta laukkaa, Mirja. Nyt täytyy laukata. Sitten valmistella ja vaihtaa. Hyvä. Ai, takajalka jäi. Jatka vaan. Okei. Katja vähän törmäilee seiniin, niin heukki oli aika ja keskity taru. Hevonen puhuu. Okei. Aika tyylikäs etupää oli. Ja sit vaihto Niina. Hyvä. No niin. Kiinni vaan siinä. No ja sit se vaihto vasta siinä. No ja nenä ylös vaan. No niin taas vähän voltteja. Täytyy tehdä niitä voltteja, ettei joudu sit vetämään nyt, jos joku tulee vahvaksi näistä vaihdoista ja intaantuu voltteja taas. Koottuu laukkaa niissä, istumassa hiljaa Niina, kädet vierekkäin. Kokoa. No niin. Ja sitten lähdetään täältä uudestaan. Merja voi aloittaa. Vertasta sinne ässään ensin. Sitten kohti H:ta. Tiukka kulma vaan siihen ja vaihto. Hop. Merja. Vaihto. Hyvä taru. Okei, nyt se Katja siirtyy. Pidätä niin, älä anna vaihtaa vielä. No niin, kohti peiliä. Hyvä. Ja Tiina sama juttu kohti peiliä. Okei. Mirja kaasuttaa vähän, että saa sen vaihon. Tehkää taas voltteja. Kaasuva. No niin. Tulee niinku laukasta, ettei tuu ravi. Vähän rentoutta käsillä. Tehdään päädyys, niin ei tuu kolareita Mirja ja Niina. Et oo sen verran monta kuitenkin. Pitää vaihtaa sitä semmoja valli, se ei toimikin. Joo. Onko se tommonen kuvio siitä? On. Toihan. Se on niin keskilaukkaa ennen sitä. No toi antaa paljon anteeksi. Silloin jos on ekasta tokavikaa keskilaukkaa, yksi väli suoraan koottu ja vaihtot. Ja sit siinä on 2 lävistäjää niinku, mut ne ei oo peräkkäin. Vai ensin on 1 volttilävistäjä ja sit taas tehdään volttilävistäjä. No niin, Katja aloittaa, otetaan vielä yhdet vaihdot tällä samalta, vaan siitä lähdet Katja kääntämään. Nyt mekää reunalla, kääntä näin puolirata leikkaa. Okei, Katja. No niin. Merja pistää sitä vauhtia. No. Niin, nyt on kädet pikkasen liika voimakkaat. Otetaan uudestaan tänne. Vaiha Mirja siinä nyt. Vaiha nyt Mirja. No niin, hyvä. No. Sitten Mirja kontrolli siellä. No niin, katsokaa peiliin ja vaihto. Ei, pikkasen aikaiset oli Niina, mutta oli Taru hyvä vaihto. No niin, Tiina ja Merja tulee uudestaan. No niin, paro Niina, taas tulee jo.